Suomen liikunta ja urheilu SLU ry uudistaa suomalaisen liikunnan ja urheilun yhteisen ja perinteikkään lumilyhty urheiluarvan ilmeen. Eikö puolet pitänyt olla ready? Joo, voi niin ilmaa. Joo. Tärkeä osa lumilyhty urheiluarvan uutta ilmettä ovat nuoret urheilijat. Valokuvaaja Jere Hietala ja suunnittelutoimisto Bondin suunnittelija Marko Salonen kuvasivat helteisenä ja kiireisenä heinäkuun päivänä nuoria urheilijoita Helsingin Töölössä. Yksi malleista oli HIFK:n D99 jääkiekkojoukkueen kapteeni Lassi Lähteenmäki. Lassi Lähteenmäki kuvattiin Helsingin jäähallin harjoitushallissa. Kuvauspäivänä Helsingin jäähalli oli vuosihuollossa, joten Lassi Lähteenmäki tasapainoili luistimineen oudolla alustalla betonilla. Kuvauksissa Jere Hietala näytti alansa huippuammattilaisen nopean ja taidokkaan mallisuorituksen. Suomen liikunta ja urheilu SLU ry on yhteistyökumppaneineen järjestänyt lumilyhtyarpajaisia vuodesta 1997 alkaen. Tähän mennessä urheiluseurat ovat keränneet lumilyhty urheiluarvoilla noin 8 miljoonaa euroa lasten ja nuorten liikunnan sekä urheiluseuratoiminnan tukemiseen. 5 euron hintaisesta lumilyhty urheiluarvasta urheiluseura saa jopa 2,5 euroa. Suomalaisen liikunnan ja urheilun yhteiset lumilyhty urheiluarpajaiset ovat vuosittain Suomen suurimmat tavara-arpajaiset. Urheiluseurat voivat jo nyt tilata lumilyhty urheiluarpoja netistä osoitteesta www.lumilyhty.fi. Suomen liikunta ja urheilu SLU ry julkistaa lumilyhty urheiluarvan uuden ilmeen elokuun puolivälissä. Elokuun puolivälissä näet, minkälainen on valokuva Lassi Lähteenmäestä. Tämä on kyllä paras. Hyvä.